1-0. Kaksi yksi. Yksi oikein. Neljä yksi. Vaihto 2-4. Vaihto 5-2. Vaihto 3-5. Neljä viis. Vaihto 6-4. Thank you.
Vaihto 5-6. Yhdeksän kuusi. Seitsemän yhdeksän. Vaihto 10-7, herra pallo. Yksi nolla. Tasan yksi. Thank you.
Vaihto 2-1. Kolme yksi. Neljä yksi. Vaihto 2-4. Kolme neljä. Neljä neljä. Viisi neljä. Kuusi neljä. Seitsemän neljä. Kahdeksan viisi. Vaihto 6-8. Yhdeksän kuusi. Vaihto 7-9. Kahdeksan yhdeksän. Kymmenen kahdeksan eräpallo.
11.8. Nolla. Nolla. Thank you.
5-2. Oikein. Vasen 6-2. Ysi 2, oikee. Kymppi 2, matsi pallo. Kolmekymppi, matsi pallo.